Hyvää perjantai-aamua, hyvä kuulijani. Elämme sitä aikaa vuodesta, kun muuttolinnut alkavat palailla etelän mailta tänne Pohjolaan pesintäpuuhiin. On tuo lintujen muutto ihmeellinen luonnonnäytelmä. Pisimmillään lintujen muuttomatkat ovat 10 000 kilometrin luokkaa, ja ilman karttaa ja GPS-navigaattoria ne löytävät entisille pesimäsijoilleen pitkien matkojen takaa. Aamulla postilaatikolla käydessäni kuulin jo mustarastaiden virittelevän kevätlaulujaan. Myös puut ja pensaat heräilevät talviuniltaan ja alkavat työntää silmuista uusia vihreitä lehtiä. Ja kedonkukat puhkeavat kohta kukkaan. Auringon valon ja ilmakehän hiilidioksidin avulla vihreät kasvit alkavat taas tuottaa kaikelle elämälle välttämätöntä ravintoa. Tuttu laulu, Ken on luonut sinitaivaan, muistuttaa kiittämään tästä kaikesta luojaa, taivaallista isää. Muistutus on tärkeä. Raamattu varoittaa vakavista seurauksista, jos ihmisviisauksien harhauttamina ajaudumme kieltämään Jumalan luomistyön. Roomalaiskirjeen 1. luvun jakeessa 20 todetaan, että Jumalan ikuinen voima ja jumaluus ovat maailman luomisesta asti olleet nähtävissä hänen teoissaan. Mutta ihmisistä sanotaan hieman myöhemmin, että he väittävät olevansa viisaita, mutta ovat tulleet tyhmiksi. He ovat vaihtaneet Jumalan totuuden valheeseen, he ovat kunnioittaneet ja palvelleet luotua, eivätkä luojaa. Ja roomalaiskirje jatkaa. Siksi Jumala on jättänyt heidät häpeällisten himojen valtaan. Naiset ovat vaihtaneet luonnollisen sukupuoliyhteyden luonnon vastaiseen, ja miehet ovat samoin luopuneet luonnollisesta yhteydestä naisiin, ja heissä on syttynyt himo toisiaan kohtaan. Tänä aikana näitä Jumalan luomistyön kieltämisen seurauksia tunnemme yhteiskunnassa ja jopa kirkossa. Huomaa, että kyseessä on todellakin seuraus luojan kunnioituksen vaihtamisesta luodun kunnioittamiseen. Siksi on niin tärkeää tuoda rohkeasti julki, että me oikeasti apostolisen uskon tunnustuksen mukaisesti uskomme Isään Jumalaan, taivaan ja maan luojaan. Ja muistutamme, että ihmisen osa on nöyrtyä luodun asemaan ja kuulla, mitä Jumala puhuu luomakunnan, sanansa ja maailmaan tulleen poikansa, vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kautta. Laulun myötä toivotan sinulle siunausta tähän päivään ja luojan teoista kertovaan uuteen kevääseen. Ken on luonut sinitaivaan, vihertävän metsän ken? Ken on suonut kauneuden kukkasi? Jumala on kaiken luonut, Jumala on kaiken suonut, ihmisille ilon tuonut, niin kuin isä lapsilleen. Kaikki mikä maailmassa kaunista on ihanaa, se on luojan rakkauden ihmisille antama. Ihmislapsi, kiitä, kiitä taivallista Isää siitä, laulus toisten laulu.